Arvoisa kansliapäällikkö, ylijohtaja, muut kutsuvieraat sekä webinaariyleisö. Minulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Euroopan muuttoliikeverkoston konferenssiin. Minun nimeni on Rafael Väylyn ja minä toimin EMN Suomen johtajana. Tosi hienoa nähdä, että teitä on niin paljon täällä paikan päällä ja streamin päässä pitäisi olla luultavasti noin sama määrä henkilöitä. Kansainväliset muuttoliikkeet koskettavat myös lapsia. Viime vuonna noin neljännes kaikista oleskeluoikeutta Suomesta hakeneista oli lapsia. Lasten osuus on erityisen suuri kotimaastaan pakenemaan joutuneiden kohdalla, viimeisimpänä Ukrainasta paineiden kohdalla. Israelin ja Gazan tilanne ei vielä näy muuttoliikkeessä varsinkaan täällä asti, mutta karmeat uutiskuvat näyttävät hädän, joka mikä suurimmassa määrin koskettaa myös lapsia. Maahanmuuttoprosessit voivat koskettaa lapsia myös välillisesti. Perhe on lapsen hyvinvoinnin ja kasvun luonnollinen ympäristö. Ja kansainvälisen muuttoliikkeen kasvun myötä ovat kuitenkin yleistyneet tilanteet, jossa lapset ja vanhemmat joutuvat olemaan erossa toisistaan. YK:n lapsen oikeuksien sopimus on maailman laajimmin ratifioitu ihmisoikeussopimus, jota 196 maata on sitoutunut noudattamaan. Sen mukaan lasta koskevassa päätösharkinnassa on ensisijaisesti otettava huomioon lapsen etu. Lapsen edun ensisijaisuus on periaate, josta on helppo olla samaa mieltä. Käytännössä tämän periaatteen noudattaminen ei kuitenkaan ole aina yksinkertaista. Lapsen etu on toisinaan vaikea määritellä. Ja lisäksi punnintaa joudutaan tekemään lapsen edun ja muiden asiaan vaikuttavien tekijöiden välillä. Myös maahanmuuttoprosesseissa tulee ottaa huomioon lapsen edun toteutuminen. Lapsen etu tulee harkita kokonaisuudessaan, ottaen huomioon lapsen yksilölliset tarpeet, toivomukset ja mielipiteet. Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen vakiintuneen käytännön mukaan lapsen etu on asetettava etusijalle ja sille on annettava merkittävää painoarvoa, mutta se ei yksin voi olla määräävä asian ratkaisun kannalta. Suomessa lasten oikeuksia ja lasten edun arviointi on varmasti painotettu enemmän kuin monessa muussa maassa, mutta tämä ei tarkoita, etteikö meillä olisi asiassa kehittämisen varaa. Tähän teemaan haluamme syventyä tämän päivän konferenssissa monista eri näkökulmasta. Teillä yleisöllä on niin paikan päällä kuin myös etänä mahdollisuus osallistua keskusteluun viestiseinällä ja Twitterissä. Näette hashtagit, no, ette juuri tällä hetkellä, mutta näette ne tuossa slideilla Yemen, Finland, Children in Migration. Ja poimimme aikataulun puitteissa muutamia kysymyksiä puheenvuorojen välissä. Päivän ohjelman sekä kattavat puhujaesittelyt löydätte viestiseinän linkistä meidän verkkosivulta ja otimme muutaman paperikopion myös, jotka löytyvät tuosta pöydältä. I would also like to welcome our EMN and other colleagues who are participating online, and of course our international speakers, both present and online. We are switching between languages a bit, but you can listen on the Finnish presentations via the translation in the English stream. Nyt vaihdan taas takaisin suomeksi. Ohjelman olemme rakentaneet dialogimaisesti. Haluamme kannustaa vuoropuhelua eri toimijoiden välillä, ja siksi myös avauspuheenvuoron pitäjä on tänään 2. Minulla on ilo ja kunnia esitellä sisäministeriön kansliapäällikkö Kirsi Pimiä sekä maahanmuuttoviraston ylijohtaja Ilkka Hahtela. Kansliapäällikkö Pimiä, olkaa hyvä. Kiitoksia ja kiitos ennen kaikkea kutsusta tähän erinomaiseen tilaisuuteen. Hyvää huomenta kaikille täällä salissa ja siellä striimin päässä.
I would like to thank you once again for the invitation to this occasion and wish good morning to everybody here at present and also online. I will be continuing in Finnish. Tärkeä aihe tänään todellakin siitä, että mikä on lasten asema muuttoliikkeessä, miten lasten oikeudet ja lasten etu toteutuu nimenomaan muuttoliikkeen näkökulmasta. Sisäministeriöllä on tietysti oma rooli ja meidän ehkä se suurin vaikutusmahdollisuus liittyy lainsäädännön kehittämiseen, uudistamiseen ja lapsen edun huomioimiseen siinä. Me tietysti toimimme myös osittain maahanmuuttoviraston ohjaajana ja tänään minulla onkin täällä erinomainen tilanne tentata Ilkka Haahtelaa tämän oman aloituksen jälkeen, niin voimme tästä tärkeästä asiasta keskustella. Mutta joka tapauksessa, kuten tässä edellä todettiin, niin Suomessa varmasti on tehty paljon lapsen edun huomioimiseksi. Sitä on ohjattu. Meillä on esimerkiksi apulaisoikeusasiamies antanut lukuisia kannanottoja lapsen edun huomioimisessa eri viranomaisissa. On kyse sitten paikallisista viranomaisista, lastenhuoltoviranomaisista, tuomioistuimista, lainsäädäntöelimien toiminnasta ja niin edelleen. Ja näissä kaikissa tietysti meidän pitää lapsen etu huomioida. Kysehän on, kuten tässäkin todettiin, niin on lapsen siitä subjektiivisesta oikeudesta, mutta toisaalta se on se ohje, jolla ohjataan, miten erilaista punnintaa erilaisissa ratkaisuissa tulee tehdä ja miten siinä se lapsen etu huomioidaan näitä lapsia koskevissa päätöksissä. Ja siitä syystä tämä on tietysti kysymys, jossa meillä ei ole mitään eksaktisti oikeata tulkintaohjetta aina jokaiseen tilanteeseen. Ja kuten hyvin tiedämme, niin usein näissä tilanteissa kyse on siitä erilaisten perus- ja ihmisoikeuksien välisestä punninnasta, kun me pohdimme sitä lapsen etua. Muuttoliikkeessä se tietysti paljon liittyy siihen, että jos me tässä nostettiin esille, että Suomessakin niin kansainvälistä suojelua hakeneiden osuudesta, niin tällä hetkellä lapsia on todella merkittävä osa ja tämä kytkeytyy tietysti meillä ukrainalaisiin pakolaisiin, Suomessa oleviin ukrainalaisiin pakolaisiin, jotka ovat saaneet tämän tilapäisen suojelun statuksen ja heistä ukrainalaisista tulijoista noin 40% on ollut lapsia. Ja tietysti siinä se asia on sitten ennen kaikkea noussut esille. Ja täällä ehkä semmoinen, mitä mä oon oppinut tuolta lapsiasiainvaltuutetulta aina, niin on se kuitenkin, että vaikka me sinänsä katsomme, että me teemme hyviä ratkaisuja ja me pohdimme sitä kysymystä, niin meidän pitäisi kuitenkin aina muistaa myös kuulla lapsia. Heidän ikänsä tietysti huomioiden se taso, millä tavalla heitä voi kuulla eri vaiheissa, mutta se on se myös olennainen osa viranomaisprosesseja. Ehkä se, että kun me valmistelemme ministeriössä lainsäädäntöä, niin siinä sitten lasten kuuleminen, niin siihenkin tietysti on välineitä ja voi sitäkin miettiä. Mutta nyt meillä Suomessa on aloittanut viime kesänä uusi hallitus. Täällä kun on kansainvälisiä vieraitakin, niin hallitusohjelmassa painotetaan hyvin vahvasti turvallisuusnäkökulmia. Ja tämä on myös sit kysymys, ei välttämättä ole ristiriidassa lapsen edun osalta, mutta se nostaa sen lapsen edun kyllä siihen keskiöön, koska se liittyy niin moneen kysymykseen, joita me olemme sitten nyt tässä hallitusohjelman mukaisesti tekemässä. Meillä on esimerkiksi noin tällä hetkellä jo käynnistynyt tai juuri käynnistymässä noin 15 erillistä lainsäädäntöhanketta, jotka liittyvät maahanmuuttoon ja joissa on tavallaan niin kuin poikkeuksetta lapsia ja lapsen etua koskevia elementtejä. Jos ihan lyhyesti luettelen, niin siellä me voidaan puhua tämän turvapaikkamenettelyn tehostamisesta, oleskelulupajärjestelmän uudistamisesta, perheenyhdistämisen edellytysten tarkastelusta, säilöönoton edellytysten laajentamisesta, henkilöllisyyden todentamisesta, kansalaisuuden edellytyksen tiukentamisesta ja niin edelleen. Nämä on kaikki asioita, jotka on hallitusohjelmassa ja joita meillä nyt sitten ministeriössä viedään eteenpäin. Mutta onneksi niin kuin valtioneuvostotasolla Suomessa on tehty hyvää työtä ja on luotu yhdessä tavallaan niin kuin
oikeusministeriössä yhdessä lapsiasiainvaltuutetun kanssa tämmöinen lapsivaikutusten arvioinnin käsikirja lainvalmistelijoille. Ja se on ennen kaikkea erinomainen työkalu, jota meilläkin sitten lainvalmistelijat voivat hyödyntää niin kuin tässä omassa työssämme. Ja jos puhun vielä ministeriön näkökulmasta, niin Suomihan Suomea kuultiin YK:n lasten oikeuksien komiteassa niin viime keväänä ja komitea antoi Suomelle joukon suosituksia, joissa on sellaisiakin suosituksia, jotka koskevat maahanmuuttoa, ja nämä on tietysti sit sellaisia, jotka meidän pitää huomioida tätä uutta lainsäädäntöä kehittäessämme. Mutta ehkä tässä muutama terveinen ministeriön suunnalta, ja mä voin varmaan nyt toivottaa Ilkan tervetulleeksi tänne seuraan, ja me voidaan jatkaa vähän keskustelua tästä tärkeästä teemasta täällä. Mä en tiedä, miten täällä oli luvattu tai sovittu, mutta tietysti jos jollain on joku nopea kommentti tai repliikki, niin varmaan sekin tässä onnistuu meidän juttelun lomassa. Ilkka, me ollaan sunkin kanssa ihan keskenämmekin puhuttu näistä lapsen edun toteutumisesta teidän niin kuin ratkaisuissa ja teidän toimintatavoissa ja muissa, ja te olette tehneetkin jo paljon työtä ja edelleenkin kehitystyö on käynnissä, niin voitko kertoa vähän siitä? Joo, kiitos. Joo, tosiaan ollaan juteltu pitkin matkaa, ja sehän tässä onkin tärkeää, että keskustellaan kaikkien eri toimijoiden kanssa, kun tässä on tätä punnintaa ja harkintaa aika paljon. Ja me ei voida koskaan tehdä ihan tarkkoja ohjeita tästä teemasta niin, että se olisi hyvin yksiselitteistä ja helppoa siinä ratkaisutyössä, vaan se vaatii aina niiden eri asioiden punnintaa. Ja me ollaan rakentamassa siihen ohjeistusta. Migrissä ei ennen ollut tätä erillisenä ohjeistuksena, vaan se on tullut sitten muiden ohjeiden kautta, mutta me ollaan myös rakennettu nyt nimenomaan tätä teemaa katsoen sellaista ohjekokonaisuutta, missä pystyttäisiin sitä sitten hyödyntämään. Mutta ennen kaikkea me tarvitaan ministeriön kanssa vuoropuhelua tosi paljon. Musta se on ollut hyvin avointa tässä teemassa. Me tarvitaan kolmas sektori, me tarvitaan paljon kumppaneita, koulutusta. Meillä on menossa, täälläkin on paljon toimijoita, jotka on käynyt meillä kouluttamassa henkilöstöä ja niin edelleen. Eli oikeastaan se on se, että meillä olisi virastossa riittävä vuoropuhelu kaikkien toimijoiden kanssa, että meillä on yhteinen käsitys asiasta. Se on se kaikkein tärkein. Se tuo jo sitä yhdenmukaisuutta ja siihen meidän toimintaan sitä laatua, koska tässä on aina kysymys sitten siitä harkinnasta ja punninnasta, niin se on ehkä meillä se, niin kun, jos katsoisi mitä me ollaan tehty, niin ehkä isoin juttu, että yritetään avata ne viraston ovet vielä enemmän auki muillekin, haastamaan meitä ja tuomaan näkökulmia, jotta me koko ajan pysytään siinä mukana, että mitä yhteiskunnan eri näkökulmat näihin eri teemoihin, kuten lasten etuoikeudet on yksi sellainen asia, mikä on tässä vuosikymmenen aikana muuttunut ja painottunut ihan eri tavalla kuin vaikka sitten, kun katsotaan paljon taaksepäin. Ja meillä on täälläkin mukana henkilö, joka on tullut rakentaa meille kumppanuusohjelmaa, mikä on yksi sellainen uusin toimi, eli otetaan tiettyihin teemoihin ulkopuoliset kumppanit Migriin ja ihan säännöllisesti käydään läpi meidän asiat ja katsotaan ihan tiettyjä tavoitteita. Ja tämä on yksi kysymys, esimerkiksi miten tämä toteutuu, niin siinä kumppanuusohjelmassa varmasti jatkossa. No, teillä on tietysti monenlaista toimintaa Migrissä, mutta jos aloitetaan vaikka ihan niin kuin näistä ratkaisujen tekemisestä ja siitä oikeudellisesta punninnasta, jota te joudutte siellä niin kuin tekemään, niin miten sä sanoisit, että mikä siinä on sitten se käytännössä sellainen niin kuin tärkein, millä te aidosti niin kuin pystytte miettimään sitä lapsen etua siinä tilanteessa? Tässä mainitsitkin jo tätä uutta ohjeistusta ja muuta, mutta sitten kun me mennään niihin yksittäisiin tapauksiin, niin se on aina vaikeampi. Se on aina vaikeampi ja meillähän ei kauhean hyvää tietoa ole niissä, jos me katsottaisiin kaikki tapaukset, onko mitä esimerkiksi meidän data kertoo niistä, että me ollaan kehittämässä tämmöistäkin arvioa, että me pystyttäisiin sieltä meidän järjestelmästä pystyttäisiin ajamaan niin kuin tietyt vaikka kaikki päätökset ja katsoon, että löytyykö niistä jotain poikkeavaa toisesta. Ja nythän me tehdään sitä harkintaa juuri niin kaikkia ohjeita hyödyntäen, ja sitten meillä on vielä niin, että jos meillä tulee vaikka kielteisiä päätöksiä, niin sitten siihen tulee vielä esihenkilö mukaan, ja sitä punnintaa käydään yhdessä, ja pohditaan, että miten tämä nyt sitten
tällaisessa yksittäisessäkin tapauksessa tämä punninta tapahtuu, että me pyritään niin kuin erilaisin tällaisin myös tuplatsekkauksin tekemään sitä, että se punninta olisi koko ajan tasapainossa ja yhdenmukaista sitten virastossa. Meillä on iso rooli siinä. Lopputulos on kuitenkin se, mikä lopulta ratkaisee, että me joudutaan paljon miettimään siinä matkalla sitten kyllä kaikkia tietenkin lainsäädäntöä, mutta sitten myös meidän pitää kuulla ihmisiä ja ymmärtää ja osata tehdä siitä sitä harkintaa, että mikä se tosiasiallinen tilanne on, jotta se lopputulos olisi oikeudenmukainen. Ja sen arviointi varmasti yksittäisessä tapauksessa on välillä tosi hankala, kun voi olla jopa vastakkaisia asioita, joita sitten joudutaan punnitsemaan aika tarkkaankin, että mihin se sitten tässä yksittäisessä tapauksessa laitetaan, mutta silloin meillä on sitten mahdollisuus tehdä sitä yhdessä, että ei tarvitse yksin jäädä sen päätöksentekijän tekemään sitä punnintaa, jos se on hyvin niin kuin hankala tilanne. Miten käytännössä niin teillä, niin jos ajatellaan tätä lapsen kuulemista, niin miten te olette sitä kehittäneet, miten lasta kuullaan eri tavalla, että ei ole niitä vaikeita samoja kysymyksiä kuin sitten aikuisille ihmisille, että miten sitä on? Siinä mä en ole siinä asiantuntija sanoa, että miten se arjessa ihan toimii, että mä oon vaan nähnyt sen yleiskuvan itse ja uskon, että se on niinku riittävä ainakin mun silmiin, miten se on rakentunut, mutta se miten hyvin se oikeasti siinä tosiasiallisesti tapahtuu lapsen kanssa ja mikä siinä on se haaste ja miten se on onnistunut, niin siihen mä en kyllä osaa ottaa nyt tässä kantaa. Meillä on päivän aikana täällä onneksi muita asiantuntijoita, jotka voi avata sitä. Joo. Osaatko sanoa siitä vastaanottotoiminnasta sitten, että minkälaisia haasteita siellä on sitten sen lapsen edun toiminnassa, jos ajatellaan vastaanottokeskuksissa tai sitten kun ihmisiä on majoitettu muualle? Niin. Joo, meillähän on niin kuin kahdenlaista. Meillä voi olla alaikäisiä, tulee yksin ilman vanhempia ja he sitten majoittuu ja elää tietyllä tavalla niin kuin keskenään erilaisen tuen piirissä, että siellä on sitä perheryhmätapaista toimintaa, siellä on kuitenkin niin kuin tukea huomattavasti enemmän tietenkin, kun tulee yksin. Ja siellä on tiettyjä haasteita tietenkin siinä, että heillä on vanhempia, heillä on sitä oman kulttuurin tukea, eikä heillä ole sitä tukea mukana, jolloin se työ on hyvin erilaista, mutta siellä ei nyt mitään suurempia onneksi sellaisia vaikeuksia tällä hetkellä on, mitkä nyt näkyisi ilmiönä niin kuin ennen kaikkea juuri nyt, mutta kyllähän siellä aina on se, että se lapsi on tullut yksin ja se näkyy sitten siinä niissä jännitteissä siellä myös, kun he asuu sitten meidän alaikäisille tehdyissä yksiköissä. Sitten tietenkin tulee perheiden kanssa ja se on sitten hyvin erilaista. Silloin me pyritään katsoa sellaiset olosuhteet, että ne perheet pystyisivät olemaan. Et mehän pyritään tietyllä tavalla sektoroimaan meidän asukkaita, että ei niin, että jokainen nyt vaan menee, mihin menee asumaan. Meillä on paljon vastaanottokeskuksia, me pystytään käyttämään vähän eri profiileille eri keskuksia ja sitten me voidaan vielä keskuksen sisällä ohjata eri lailla. Ja täytyy muistaa, että meillä suuri osa tällä hetkellä asuu ihan kerrostalohuoneistoissa ja se on musta tuonut varsinkin tälle lapsille ja perheille ihan valtavasti lisää sellaista turvaa ja yksityisyyttä. Me ollaan tämmöisestä laitosmuotoisesta koko ajan pääsemässä pois ja silloin, kun siinä huoneistossa asuu 1 tai 2 perhettä, niin se on jo hyvin erilaista siinä sit, niin kuin elää perheenä. Ja se on ollut mun mielestä erittäin hyvä kehityssuunta nyt, kun ajatellaan, että meidän lähes kaikki uusi vastaanottokeskuskapasiteetti niin tulee tällaisiin kodinomaisiin oloihin, ei laitoksiin. Varmasti lapsille paljon helpompaa niin tavallaan semmoisessa ympäristössä sopeutua. Paljon pienempi se ja sitten tavallaan tuttu ja turvallinen ja siinä ollaan niin kuin, tunnetaan kaikkia hyvin pieni. Se on lapselle varsinkin hyvin tärkeää, että ei tarvitse edes ajatella sellaisia isoja etäisyyksiä ja tiloja ja paljon ihmisiä ja hälinää ja ääniä ja kaikilla vähän erilaisia tilanteita vielä, jännitteitä, niin ehdottomasti tämmöinen asuntopohjainen majoitus on mun mielestä ollut tosi hyvä suunta. No mitä me voitaisiin niin kuin ministeriöstä vielä, mitä toivoisitte meiltä enemmän, jotta te paremmin pystyisitte huomioimaan lapsen etua? Onko jotain sellaista? Tässä teemassa mulla ei ole sinänsä toiveita mitä erityistä, koska musta se avoin vuoropuhelu on toiminut hirveän hyvin ja sunkin kanssa ollaan henkilökohtaisestikin soiteltu ja pohdittu ja mietitty tätä niin kuin teemaa ja arvoja ja mun mielestä se on ollut niin kuin, oikeastaan se, että kun se lainsäädäntötyö etenee, niin on tosi tärkeä se vuoropuhelu koko ajan, jotta me taas sitten ollaan siinä lain sisällössä ja hengessä, osataan soveltaa ja yhteistyötä teidän kanssa, että me saadaan se lopputulos sellaiseksi, kun on tarkoitettu, kun siitä on kuitenkin sitten se ihminen,
joka sitten sen lopputuloksen kokee ja että se olisi sitten täysin samansuuntainen ja samanlainen, niin oikeastaan siitä vaan jatkossakin. Joo, musta on erittäin tärkeää niin kuin tämä tavallaan tietty osallistaminen ja kuuleminen näiden meidän lainsäädäntöprosessien osana, koska se, että me sitten käytännössä nähdään, on ihan eri kirjoittaa niitä pykäliä, kuin sitten miettiä, että miten se sitten aidosti niissä käytännön soveltamistilanteissa soveltuu sitten ne lainsäännökset ja toisaalta sitä ei voi niin kuin tavallaan tehdä muulla tavoin kuin se, että osallistetaan toimijoita, teitä ja tietysti niin kuin vaikka lasten oikeuksista tai oikeuksien parissa työskenteleviä järjestöjä ja meidän laillisuusvalvojia ja muita, joilta saadaan varmasti arvokkaita huomioita siihen meidän omaan työhön. Niin se varmasti on, että jotenkin kun siellä ne, jotka on juuri sen ihmisen kohtaa ja niitä asioita ratkaisee, niin sieltä monesti nousee se, että tässä kohtaa on joku epäselvä tai tässä voisi vielä lainsäädäntöäkin miettiä, niin jos sen saa mahdollisimman hyvin sinne valmisteluun jo mukaan, niin se helpottaa tietenkin tosi paljon. Että kun teillä on niin paljon valmistelua just nyt käynnissä, kun hallitusohjelma vaihtui ja aika paljon tuli tähän lainsäädäntöön laajasti niin kuin toiveita, niin tässä varmasti just se, että se vaikka vauhti on kova ja paljon tekemistä ja resurssit kaikilla sen tekemisen kanssa tiukassa, niin ehdittäisiin käydä aitoa hyvää vuoropuhelua etukäteen, eikä sitten jälkikäteen tarvitsisi paikkailla. Niin se on varmaan kaikkien yhteinen ajatus. Joo, mä itse niin näen, että meillä on todellakin valtavasti töitä ja yritetään siitä taakasta suoriutua, mutta mä näen sen sitten toisaalta sellaisena mahdollisuutena, että me pystytään, niin kun meillä on niin monesta näkökulmasta ulkomaalaislakikin nyt niin auki, niin me pystytään toisaalta sitten niin näkemään se kokonaisuus ja tietyllä tapaa läpileikkaavasti pohtimaan myös sitten juuri vaikka nyt lasten edun toteutumista, että monia muitakin kysymyksiä, että siinä mielessä se on varmasti niin kuin lainsäätäjille antaa semmoisen tietynlaisen mahdollisuuden uudistaa niin kuin sitä lähestymistapaa. Mutta tietysti vaikea kysymys niin kuin meillekin siinä mielessä, että sit se on juuri tätä punnintaa, niin kuin säkin sanoit, että miten se sitten siinä huomioidaan. Ja tänäänkin on paljon mikriläisiä täälläkin langoilla, että tämä koko keskustelu taas auttaa mikriäkin, kun kysyt, että mitä toimia, niin kaikki vuoropuhelu lapsen edun näkemisessä, ymmärtämisessä, miten sitä konkreettisesti siinä hetkessä tehdään, kun sitä punnitaan, niin tämä on tosi tärkeä päivä ja tosi tärkeät henkilöt meillekin täällä tänään paikalla. Joo, mä luulen, että meidän rupattelusta siirrytään sitten tähän varsinaiseen päivän teemaan, eli odotetaan innolla tätä uutta raporttia ja katsotaan, mitä tuloksia siitä nousee esille ja miten me voidaan sitä sitten huomioida meidänkin tulevassa työssä. Kiitoksia kaikille ja oikein hyvää seminaaria. Kiitos.